Hän on jo aivan rauhallinen. Olisi tätä. En minä sitä voi ottaa. Lappalainen Anna. Kabaree tanssia. Äiti antanut pois 15 sijaiskotia. Ihmettelen vain, miten puhuttelette ylempiänne. Minä olen prinsessa. Äitini on Skotlannin kuningas ja isäni keisari Vilhelm II. Mikä kuningas sinun äitisi on? Skotlannin kuningas on mies. Tuntuu alentavalta ryhtyä mihinkään raskaaseen työhön. Tiskaamankin yrittivät laittaa. Tulikin pyytämään teitä hovineidokseni. Siinä asemassa synti ei kiehuta. Prinsessa hoitaa asiaa, köyhien asiaa. Ottakaa pieni hetki. Tässähän se prinsessan sekkivihko onkin. Miksei hänen annettaisi olla prinsessa? Kylältä tulee viestejä siitä, kuinka hän piristää ihmisiä. Sitä paitsi hän on onnellisempi kuin yksikään koko henkilökunnasta. Uusia teknisiä hoitomuotoja pitää ottaa vanhoja rinnalle. Malaria plasmamodeja 6 millilitraa. Koita kestää. Mitä sä luulet? Teeskenteleekö se? Pitääkö se meitä pilkkaa? Matka Nobel-palkittuun lobotomia-maailmaan alkaa. Pelkäät sä, että tää prinsessa tuo esiin sun oman pienuutesi? Hän on Napoleon, mitä ihmettä hän tekee minun maillani. Venäjällä hävisit ja häviätte täälläkin.